No hei, mä kerron sulle vähän jumitiloista ja miten sä pystyt äänellä auttamaan äänellä ja liikkeellä itse asiassa auttamaan itseäsi virtaavampaan elämään. Semmoiseen, missä on hyvä olla ja sä silloin lähtee virtaan kaikki, koska kun sä päästät niistä jumeista irti, traumoista, mitä on kaikilla elämänvaiheessa tullut. On lapsuudessa ja on ollut sillä lailla, että et tule kuulluksi. Ja se itse ilmaisu on kateessa. Ja me ei uskalleta olla, ketä me ollaan. Se on se juttu. Elikkä kun ne jumit, ne on tullut, niin nehän tulee pikkuhiljaa sieltä, jos on stressiä. Jos me ajatellaan, että sä olet kuin kauniisti soiva instrumentti. Ja se stressi tekee sinne semmoista epävireisyyttä. Ja sitten sieltä se lähtee kasvamaan niin yleensä sillä tavalla, että jos sä et tee asioille mitään, niin sitten ne ilmoituu sairautena ne stressit. Mullakin on vähän nuha nyt just, mutta hyvä sellainen kehon puolustus sitä vastaan, että pysy terveenä. Siellä on koko ajan, sä virität itseäsi ja äänillä voi virittää ja voidaan tulla siihen meidän semmoiseen virtaavuuteen ja hyvään oloon. Et mitä sä sitten niinku voisit tehdä, koska siis se hermosto on siellä, se käy kovilla. Ja meillähän on semmoinen, kun vagushermo kulkee täältä 10. kallohermo aivojen kautta täältä korvan kautta sisäelimiin. Ja se on aivan älyttömän tehokas rauhoittamaan sun kehomieltä. Että se saa ihan ihmeitä aikaiseksi. Koen, että mun itse saanut mun tinnituksen pois just pitkälti sen takia, että hoitavat äänet, se värähtely ja sitten se vagushermon aktivointi on vaikuttanut siellä siihen, että hermosto on rauhoittunut. Mutta jos nyt ajatellaan, että sä oot vaikka tottunut elämään sellaisessa jumitilassa, missä on, sitä ei edes tiedosta, koska se on alkanut tulla niin tutuksi. Se voi olla niin kuin kaikkien alle hautautunut se, että kuka minä oikeasti olen. Ja se on se juttu sitten, kun sä tulet semmoiseen pisteeseen, että nyt ei enää niin kuin vanha elämä ei nyt oikein enää suju. Niin sit sä tiedät, että jotain puuttuu, jotain mun täytyy tehdä itselleni ja että mitä se on. Ja se löytäminen sen aidon autenttisen itsen luo ja oman äänen löytäminen on siellä niin kuin tosi tärkeä juttu. Ja se äänihän sehän on myös oma ääni, se on myös itse ilmaisua. Samalla kun me puhutaan, käytetään meidän ääntä, me viritetään meidän koko kehoa. Ja sen takia se oma ääni, sen avulla voidaan myös purkaa niitä jumeja ja tukoksia. Vaikka ne olisi, jos me ajatellaan vaikka niin kuin ihan sukupolvien tällaisia ketjuja, missä on sitten ylisukupolvisia jumeja. Mä ajan oikeasti niin kuin vaikuttaa myös niihin, kun me opetellaan työskentelemään äänen ja liikkeen avulla. Mutta lähdetään siitä omasta itsestä ensin ja siitä, että me tiedostetaan, että me halutaan jotain muutosta tänne. Ja sitten kun me voidaan niin kuin lähteä kuuntelemaan sitä omaa kehoa, että onko jotain niin kuin ongelmia jossain tietyssä kehon osassa. Onko siellä niin kuin kaikki tuntemukset, kehoviisaus lähtee sieltä puhumaan. Ja se kehoviisaus on se juttu, että sä annat huomion ja sit sä lähdet tekemään sille jotakin. Ja sä voit oikeasti niin yksinkertainen, sä voit lähteä harjoittelemaan sellaista, että on sitten kyseessä joku tunnelukko tai sitten fyysinen jumi. Ja sä voit lähteä sitä niin kuin etsimään sitä sen jumin resonanssitaajuutta. Ääni toimii sillä tavalla, sen takia tämä ääni on niin loistava menetelmä, koska kaikki värähtelee ja kaikella on oma resonanssitaajuutensa. Ja sitten kun me löydetään sen, vaikka sen kivun ja jumin resonanssitaajuus, niin silloin me
päästään työstämään sitä, niin me voidaan etsiä sitä omalla äänellä. Tai siis se voi olla myös tunteen resonanssitaajuus, koska tunteet, kaikki on värähtely, siis ne ajatukset, ihan kaikki. Sä voit siellä niinku tuntea sen värähtelyn ja vaikuttaa siihen löytämällä sun oman värähtelyn. Joo, mä tiedän, voi kuulostaa vähän heprealta tässä vaiheessa, mutta jätä se ajatus niinku syrjään nyt ja tee. Elikkä sä voit vaikka vaan niinku hötkyä ja ravistella ja sit antaa huomioon sen, jos on kipu tai jos on tunne, niin anna huomioon, että mitä sä oot tekemässä. Ja sitten päästät kaikkia hassuja ääniä. Me puretaan silloin, kun me päästetään semmosia aktiivisia ääniä. Ja sit kun me löydetään se oikea korkeus, niin silloin me päästään purkamaan sen jumin resonanssitaajuutta. Ja sä voit etsiä sitä sun omalla äänellä. Ja vähän löytää sitä, että mikä tuntuu. Sun ei todellakaan tarvitse tietää. Sun intuitio tietää. Sun sieltä syvältä sydän tietää. Ja sä voit ottaa vain jonkun ja lähteä kokeilemaan. Elikkä lähet vaan. Ja sitten lopuksi sä voit harmonisoida sen ja tulla siihen sellaiselta. Joku vokaali sulla ja sit sä jäät kuuntelemaan sitä hiljaista tilaa sun sisällä. Tunnet sun hengityksen. Sä varmaan huomaat, että olotila muuttuu aika nopeasti. Mutta sitä pitää harjoitella. Ja hyminää voit tehdä. Aata hyminää. Kokeile. Moi moi.